No niin, meillä on nyt puhelinhaastattelussa Juha Metsäperä. Morjes Juha. Terve, terve. Miten on lähtenyt oikein alkutalvi käyntiin? No kysymästä ihan mukavasti on lähtenyt käyntiin ja tässä keikkareissulla justiin meillä on ollut aika tiivis tassi tässä kuussa. Ja tehdään aika paljon keikkamatkoilla tässä ja ihan hyvin joulua odotellessa ja vähän biisejä uusia koittanut välissä, niin kun kerennyt, niin kotistudiolla hieroa ja vähän toistenkin laulun tietten kanssa niin yhteistyötä. Ja sitten ihan tämmöistä normaalia laulua muuta, yritetään nauttia joka päivästä. Sä olit eilen ja luultavasti vielä tänään oot esiintymässä Baltic Princessille, eikö tää näin ollut? Joo, on. Täällä Parmalle on vielä yksi reissu tehdä ja sitten mennään tuohon päiväkerätellä kotona. Sitten meillä on perjantaina Luopioissa meille kotona semmoinen keikka, tai parikin keikkaa siinä. Joo. Käydään pari semmoista erikoiskeikkaa, että Vanhainkodissa on ihan laulamassa, kun ne pyysi sinne. Ja, niin. Ja sitten siitä lähdetään lauantaina tuonne Äänekoskelle. Ja sitten sunnuntaina on joulukonsertti, sitten tämän vuoden ainut joulukonsertti, mitä tullaan alkuperäisessä, tai oikeastaan synnykodissa tai sillä kunnassa, niin Kempeleissä. Okei, joo. Tästä joululauluja ja sitten vähän vaihtelua. Jos mennään yleisesti sun keikkoihin muihin, niin sä teet parhaimmillaan yli 100 keikkaa vuodessa Resina-yhtyeen kanssa, niin kuinka rankkaa tää sitten on kiertää Suomeen? Sä näet kumminkin maailmaa eri kaupunkeja Suomessa aika paljonkin. No joo, kyllä se niinku se matkustaminenhan siinä on, että tullut huomattua, että kyllä Suomi on aika semmoinen pitkä maa. Että, niin. Että jos viime viikonloppuna huomattiin, kun mentiin Kankaanpäähän ja sitten siitä Ouluun ja samalla silmillä sitten keikan jälkeen Oulusta tänne Helsinkiin. Sitten vaan keikalle. Että kyllä se, niin. Välillä on tommosia pitkiä siirtymiä, että se vähän puuduttaa, mutta kyllä se kuitenkin niin, se, jotenkin se työ on vaan niin semmoista niin mielenkiintoista, että sitä tykkää niin paljon ja sitten jos onnistuu hyvin keikka, niin se väsymys vaan tuuppaa unohtua, että kyllä se on niin hauskaa hommaa, että ei sillä tavalla, vaikka se on periaatteessa raskasta, mutta niin kuitenkin se niin paljon antaa sitten samalla, että se on niin. Kuitenkin sitä voi jostain syystä tehdä ja mukavaa se on ja se on vähän niin kuin ehkä verissä ja varmaan jonkunlainen kutsumusammattikin, että ei tällä niin kuin varmasti kauheasti rikastumaan päähän Suomen maassakaan, mutta kyllä se on niin kuin semmoinen, että sitä mielellään vaan tekee. Että. Entäs sä olit tuossa joku viikko tai joku aika sitten Neljän tähden illallinen ohjelmassa mukana, niin kerro vähän, että millainen kokemus taake oli sulle? Se oli kiva, että meillä oli oikein hyvä porukka siinä. Oli Sinkku, Sinuhe Valliheimo ja sitten Eini ja sitten Johanna Hautasaari. Se oli tosi mukava jengi, että niin se oli ihan mukava kokemus. Me viikko siinä sitten kuvattiin sitä, tai 4 päivää vuoroon käytiin sitten viettä ja kokkailtiin. Ja pidettiin hauska. Se oli oikein mukava kokemus. Lisää on oikein hauskoja juttuja. Nelosilla aika semmoinen suosittu sarja toi. Se on kyllä ihan tosi mukava kokemus oli. Tutusti paljon uusia ihmisiä ja sitten pääsin vähän katsomaan tätä formaattiakin. Otin taakse. Joo. Kuunnellaan tähän väliin sun uusimmalta levyltä kappale nimeltä Äiti. Kerro vähän tästä biisistä, mistä tämä on tämä biisi niin kuin lähtöisin, että mistä tuli, niin kuin, onko tämä omia kokemuksia kertova vai mistä moinen? No, tämä biisi on tuli tuohon levylle semmoinen laulunkirjoittaja kuin Pappan Kari. Niin, hän on kirjoittanut tuon tekstin tuohon ja hänellä se on aika omakohtainen kokemus. Niin 5 vuotta sitten niin oma äiti oli menehtynyt ja hän oli kirjoittanut tuon tekstin tuonne niin kuin muistotilaisuuteen. Ja sitten niin kuin, nyt sitten 5 vuoden jälkeen sitten niin lähetti tuon biisin muuten ja vähän sitten kyllä olin ihan siinä myyty ja jotenkin se kyllä mua aika syvästi saa niin kuin kosketti
itseänikin, vaikka niin kuin oma äiti on elossa ja on hyvin, niin, tota, niin kuin siihen pystyy samaistua, ja aika moni muukin on siihen pystynyt sitten niin kuin samaistua, että se on niin kuin aika hyvän vastaanoton saanut ja tavallaan niin kuin aika suuren palautteen sitten kerännyt toi biisi, että niin kuin porukka on ihmisten lähtenyt niin kuin Facebookiin ja tonne niin kuin viestejä, omia niin kuin tommosia henkilökohtaisia tarinoita, että kun mä toi biisi on sitten niin kuin osunut niin kuin omalle kohdalle ja tota kyllä se niinku helposti uskoo, se on aika semmoinen elämänmakonekti ja niinku aiheesta, joka varmaan kuttaa kaikkia, että joka kaikilla joskus eessä. Se on niinku, kyllä siinä piissä on jotakin semmoista niinku suurempaa sanomaa ja tommoista, että tommoisia biisejä harvoin niinku sattuu ja pääsee levyyttään, mutta oli kyllä iloa ja kunnia, että pääsin. Ja siinä kuunneltiin Juha Metsäperän kappale nimeltä Äiti, ja meillä on yhäkin puhelimen toisessa päässä itse Juha Metsäperä. Meillä on tullut muutamia kuuntelijakysymyksiä, ja eräs kuuntelija kysyy nyt näin yleisesti, että mistä sun musiikkiura ja maailma on niin kuin lähtenyt? Että kerro vähän tälle yleisesti, että mikä sai sen syttymään ja sen alun tavallaan. Joo, mulla alkoi se lauluura, niin kuin, tai semmoinen niin kuin levytysura. Se oli vuonna 2005. Se oli sukulasten kanssa, poika ja täti ja äitikin laulu ja tehtiin semmoinen niin joululaulu niin kuin levy ja annettiin mummolle sitten lahjaksi. Ja kotona mä aloittelin näitä biisejä ja sitten vähän muutaman muunkin rallin ja lauloin jonkun kulkuvimplien ja sitten tyyliin ja sitten täti sai sen nauhan ja kuunteli, että ei sanoa, että tuohon poika osaa laulaa vähän, niin se innostui siitä sitten niin paljon, että se oli lähettänyt sitten salaa sen tuonne levyyhtiölle Helsinkiin, ja tota, sitä kautta sitten yhtäkkiä yhtenä päivänä soitettiin, että mikä sulla on elämäntilanne, että he tykkäsivät sun äänestä. Mä tietenkin luulin, että kaveri soittaa pilaaria siinä, ja sitten vähän niin kuin vähätteli, että jaa, no, mistä. Ja tota, mutta sitten helmis puolustakin mä pistin numerotiedostelun, ja se oli ihan oikea numero sitten levyysti, ja silloin ne Helsingin musiikkikomppani uusi levyysti, ja sitten mulla niin kuin yhtäkkiä huolekin aika pieneksi, että soitin sitten takaisin sinne ja sovittiin treffit ensinkin ja menin käymään. Ja sitten pienen tuommoisen palaverin jälkeen sitten alettiin levyä ja etsimään biisejä. Ja siitä se lähti uraan sillä tavallaan niin kuin tietämättä. Sä tiedät, mä saan kiittää tuosta, että se oli ihan kyllä. Kiva teko. Joo. Mitäs nyt jatkossa, jos joku haluaa nyt tulla sun keikalle, tulevalle keikalle, niin mistä sut oikein tavoittaa, että jos haluaa tulla katsomaan? No nyt se, että me ollaan vielä täällä Baltikilalla yksi päivä, ja sitten me lähdetään mennä Luopioisiin ja sitten siitä Äänekoskille. Siellä on tota Äänekoskilla kartanon kievari. Siellä ollaan lauantaina ja sunnuntaina sitten Kempeleen kirkossa joulukonsertti, ja sinne on tota se on Kempele yrittäjät järjestänyt tämän, ja sillä on vapaa pääsy, ei muuta kuin tervetuloa, jos satutte olemaan sinne vielä paikan päällä, niin tulkohan kuuntelemaan ihmeessä. Sitten tuolla www.juhametsapela.net, niin sieltä löytyy keikkakalenteri. Tässä on joulukuussa ihan hyvin ollaan menossa ympäri Suomen, että siellä on Tamperetta ja, niin. Ja on tota Helsinkiä ja vähän missä. En muistakaan kaikkia Kouvolaa, Vantaata ja semmoista, että kierrotaan aika tiivisti tämä loppuvuosi ennen kuin sitten taas niin ilmentää joulun viettoon. No niin, joo. Tota, nyt mulla loppuukin tässä kysymykset jo näin aikaisin, mutta joka tapauksessa kiitän sinua oikein paljon haastattelusta ja haluatko laittaa terveisiä näin nettiradion välityksellä jollekulle? Joo, terveisiä oikein paljon kaikille kuuntelijalle ja rauhallista ja mukavaa joulun odotusta ja hyvää joulua. Ja oikein hyvää uutta vuotta ja ei muuta kuin tervetuloa vaan kaikki keikoille, jos satutte olemaan sopivasti hollilla, niin tulkaa moikkaamaan.